No niin, täällä taas ollaan Hockey Hall of Famessa. Jakso numero 9 alkaa tästä, tulen purkkiin. Tänään meillä onkin aika mielenkiintoisia aiheita tässä, mitä heiteltiin. Niin meillä on tuossa Laurikaisen lähtö Lausanneen. Siitä päästään vähän debatoimaan. Nyt on Jukka ja Ville valmennuksesta heittänyt vähän lausahduksia valmennuksen tavoitteista tälle kaudelle ja siitä, miten pitäisi prosessi ruveta konkretisoituun. Siitä varmaan saadaan ihan hyvää aihetta. Ja sitten tuossa Twitter-vesilasissa nousteista myrskystä, eli tuomaritoiminta ja sen arvostelu. Mä veikkaan, että mulle ja Heikillä tulee siitä ihan hyvät keskustelut. Tommi saa lyödä löylyä sitä mukaan, kun siltä tuntuu. Niin äijällä oli tänään auto rikki tuossa vielä. Niin oli. Joutui hakemaan tuolta noin ja sitten oli siinä, kuuntelin koko matkan tuossa. Sitten joutui vähän jossain vaiheessa todeta, että minä en sano yhtään mitään, niin kun tämä keskustelu käydään tässä liveillä, koska Heikki on kattonut. Mä olen valmistautunut. Mä olen oikeasti nyt, voitte käyttää nimeä johtava kekäläinen, niin mä olen täällä niin kuin paikallisella Petteri Siivosella kattonut näitä matseja. Ja kuvalta hakannut Samsungin kaukosäätimellä ja kattonut niitä tilanteita. Ja sanoit katsoneesi kaikki tämän kauden liigaottelut. Ei, kyllä mä katson vaan sen Tappara-pelin tuossa No niin, ei sulla silloin vielä hirveästi tietoa. Ja sitten otetaan lopuksi vielä vähän tuosta Jypin otteista, miten on tämä nyt lähtenyt tuo vuodenvaihteen tienoilla peli kulkeen. Alasarja on meille tällä kertaa tuu, mutta mä lähden käymään tuossa Keuruulla parin viikon päästä, niin katsotaan, jos sieltä saataisiin vähän tarttua sitten mestispuolen kuvioita. Ja mä haluan itsekin nostaa tässä kohtaa vielä esiin sen, että mä katsoin kanssa eilen Jyp Tappara-peli ja sen yhden tilanteen perusteella, sen Sami Niku jäähyn perusteella, niin mä oon valmis tekemään mun analyysin koko suomalaista tuomaritoiminnasta koskien kaikkia sarjoja, mitä täällä on. Aivan loistavaa. Aivan uskomattoman hieno asia. Tätä arvostaa. Kyllä. Joutuu arvostamaan. Eli kokemusasiantuntija tänään äänessä. Kyllä. Ja ehkä meidän pitää sivulauseeseen ottaa Hippoksen houdini Severi Lahtinen parilla lauseella. On sen verran hienoja suorituksia tähän pariin viime peliin kaverin veivannut, mutta... Ja haluaisin vielä unohtamatta sitä, että ihmetellään vielä porukalla jossain kohtaa, että missä se mun Jerry Turkulainen pullo viipyy. Se on siinä Heikin pöydällä. Veikkaan, että ei ole enää sisältöä kyllä. Niin, on se, mä sanoin vaimolle, että piilottaa sen tuossa, ettei tule vaan, ettei tule semmoista hetkeä, että joutuisi tempaseen sen tuossa pois. Mut hei, Tommilla oli kiire Petäjäveden kirkolle. Kyllä. Niin otetaan tästä heti. Käykö ensin se Jypin tilanne läpi, että pelit puhuu? Ei, otetaan nyt tuo Eri Laurikainen, koska se on mulla kirkkaana mielessä. Tässähän kävi niin, että tuossa TPS-peliä ennen niin haastattelin Ville Nemo Niemistä tuolla Blackstagella. Ja esitin kysymyksen, että Rauman Lukon ottelun jälkeen, niin miltä näyttää meidän maalivahtitilanne kevättä ajatellen, koska Laurikainenhan pelasi Raumalla minun mielestä erittäin hyvän jääkiekko-ottelun maalivahtina. Kyllä. Ja Ville otti mikrofonin ja oli hetken hiljaa ja sanoi, että hän ei oikeastaan pysty tällä hetkellä kommentoimaan tähän maalivahtitilanteeseen millään lailla. Ja no minähän olin siinä vaiheessa vähän kusi sukassa, että ei hitto soiko, että nyt minun ja Ville orastava tämmöinen suhde, niin sehän romutui tähän yhteen kysymykseen. Ja nappasin mikrofonin takaisin, pahoittelin tilannetta ja kysyin seuraavan kysymyksen. Ja Ville nauroi sitten siinä kippurassa siinä oven ulkopuolella ja sanoi, että nyt oli aika haastava kysymys, että Laurikaisen tilanne on tällä hetkellä aika lailla vielä tämmöinen avoin. No. Tämä ei tule jatkamaan Jypissä. Ja, no siitä meni sitten yksi päivä, tuli ilmoitus, että Lausanne Sveitsissä on Edin seuraava osoite. Niin minkälaisia ajatuksia jätkillä herää tästä? Anna mennä. Mun mielestä Edi on ykkösmaalivahti ja se on hyvä veskari. Ja mä en tavallaan, hetkinen, Laurikaisella on ikää tällä hetkellä montako vuotta? Olisiko 32? Niin ei tässä niinku, ihan niinku henkilökohtaisen pelaamisen kannalta ja nyt on se aika, kun vielä taotaan ikään kuin ykkösveskarin hillotkin jemekseen. Otetaan niinku irti, mitä tästä lätkästä saadaan, niin en ihmettele yhtään. Ja periaatteessa Jypin tämän kauden osalta olisi ollut varmasti hienoa nähdä, että siellä on Edi ja Veini vuorottelee maalilla. Mutta sitten taas toisaalta
jos miettii, että Veini tuli tähän, pelasiko 7 peliä putkeen? 11 peliä niin kuin Edi pääsi pelaamaan aikaan kerran. Niin kuinka kovassa iskussa on silloin kakkosveskari, jos se jako on tuo? Kuinka kova hinku on päästä sinne maalle, jos olet ykkösveskarina tullut ja olet istumaan penkille? Niin mun mielestä täysin ymmärrettävä juttu. Ja jos vaan Veini pysyy kunnossa, niin usko, että ei tavallaan ei tule kääntämään jypin kuppia tällä hetkellä suuntaan tai toiseen. Tämä oli mun mielestä aika mielenkiintoinen, että Losanne, joka on tuommoinen sveitsiläinen, aika klassinen joukkue, se ottaa itselleen maalivahin tuosta, tai Edi pääs sinne, koska mun mielestä se on pääseminen. Eikö tällä hetkellä Losanne taitaa olla aika syvällä siellä sarjassa, että tulit muistaakseni toiseksi viimeisenä vai viimeisenä? Joo, tappelemaan sarjapaikasta. Niin, tappelemaan sarjapaikasta, että nyt pääsee niin kuin oikeasti ratkaisupeleihin, koska siellä on avoin sarja toisin kuin täällä meillä. Ja sitten niin kuin se on semmoinen paikka, missä sitä oikeasti vaaditaan, ja jos sä onnistut niin kuin joukkueen pitämään siellä sarjassa, niin sehän on niin kuin äärettömän hyvä juttu. Se, kun Veini tuli tähän hommaan, tuli tähän juttuun nyt sisälle, niin tämähän on niin kuin, tämä on mun mielestä hyvä juttu, mutta tämä on aikaisemminkin pohdittu tähän, jos hakkaa noita älyttömän määrän pelejä. On totta kai sitä pelinälkää olemassa, mutta Bryneisissä ei ole saanut sitä peliaikaa. Ja nyt sitten pelataan, niin kuin, mehän ollaan tällä hetkellä vähän yhdellä kortilla vedetään koko ajan. Se on mun mielestä nyt semmoinen juttu, mitä se kannattaa miettiä. Ja sitten kun Parkkinen ei ole pelannut käytännössä yhtään, Topias Leinonen A-junnuissa, niin mihin tämä homma nyt oikein menee tässä? Koska niin kuin, nythän tämä lankahan niin kuin, on, se on aika ohut siinä. Että jos siellä vaikka tulee semmoinen tilanne, että sä vedät sen 7 torjuntaa putkeen siinä ja sitten viimeisellä tulee se, että sulla menee se takareisi. Niin selkeästi se kausi on paketissa ja sitten Jypi voi kyllä joutua tekemään temppuja teräviä, että pitää siirtoajalla tuoda uusi maalivahti tai kasaa semmoisia betonipuolustajia tuonne niin kuin seisomaan ja blokkaamaan laukauksia. Niinpä. Et tässä on niin kuin, kokonaisuudessaan semmoinen tilanne, että niin kuin, tai jotenkin on vähän erikoinen, mutta mä veikkaan, että tämä on lähtenyt ihan omasta itsestä, omasta halusta niin tämä toi Laurikaisen lähteminen tuossa, että se saa niinku peliaikaa, koska siinä vaiheessa, kun se Veini-sopimus tuli, niin varmaan Laurikainen tiesi, että alkukausi ei ole yhtä vaakaliitoa ollut, plus sitten niitä vammoja on ollut, niin kyllähän se varmaan tiesi siinä, että nyt mennään yhdellä hevosella ratsastetaan tämä niin kausi loppuun. Ja sitten osalta vielä, jos katsotaan Jypin tilannetta, että edellä taisi olla vuoden soppari, eikö vaan? Kyllä. Niin tietyllä tavalla taloudellisestikin, jos Veini pysyy kunnossa, jos sieltä tällä kaudella saatiin jonkinnäköistä siirtokorvausta, niin mä luulen, että oli ehkä oikeakin paikka, koska en usko, että Edi olisi nyt ollut kirjoittamassa ensi vuodelle sopparia, jos Veini jatkaa. Kyllä, juuri näin. Ja sitten, niin, mutta niin kuin, jotenkin toisaalta mä oon edelleenkin pikkusen hämmentynyt tässä hommassa. Koska olisihan ne voinut tarjota sitä, joukkue tarvii voittavan maalivahti ja Veini on voittava maalivahti. Mutta se tarvii myös semmoisen maalivahti, kakkosmaalivahti, jonka voi laittaa sinne maaliin. Tällä hetkellä se on Topias Leinonen. Parkkinen on, niin kuin sitä kuvaitiin, niin persona non grata, jota ei niin kuin sinänsä joukkueessa käytännössä varmaan tulee bussiin mukaan silloin, kun pyydetään, mutta jotain semmoista siellä on tapahtunut Kemijoissa, minkä takia sitä ei päästä pelaamaan niin kuin ollenkaan tuossa. Kyllä. Joo, Edin kannalta tämä tilannehan on äärimmäisen hyvä. Kyllä. Nyt tulee vastuuta. Sankarin viitta on tarjolla, jos vaan saadaan sarjapaikka pysymään. Mutta se, mitä Heikki ja Tommikin nosti esille, että mikä on Jypin kakkosmaalivahti tilanne tällä hetkellä, persona non grata istuu penkin päässä. Onko kuinka paljon pelihaluja? Haluaako pelata tosissaan tällä hetkellä, jos tietää, että hänestä pyritään eroon heti, kun se mahdollisuus tulee? Kyllä. Laurikainen, kun Leinonen on äärimmäisen tärkeä joukkue A-junnuille tällä hetkellä. Kyllä. SM-sarjassa. Kyllä. En näe sitä vaihtoehtoa, että Leinonen nostetaan sieltä enää Jyppiin loppukaudesta. Ei. Millä tämä dilemma ratkaistaan? Otetaanko me Saipasta siirtorajaa ennen Westerholmia tänne kakkosveskariksi, koska veikkaisin, että Westerholm näkee, että Saipassa kevätkausi ei tule olemaan kovinkaan ruusuinen. Mutta kun ei, niin. Mut Westerholm on taas sen tason maalivahti, että hänkään ei välttämättä istu heti siihen kakkosmaalivahdin rooliin, ei, että pelaa joka 8. pelin tai joka 10. pelin. Miten tämä Jukuri, ketä lainattiin jo alkukaudesta? On tällä hetkellä pelaa Lukon kakkosveskarina. Veikkaan, että ei ole enää tarjolla. Ei siis mun mielestä ei. Kun ei ja sitten nyt mun mielestä niin se, minä en usko siihen, että tulee uutta kakkosveskaria. Että mun mielestä seuraava hankinta, mikä siihen pitää tehdä, niin on nyt se, että niin siinä vaiheessa, kun rupeaa noita selviämään ja alkaa niin sanotut tyhjennysmyynnit, niin
Mä katsoin sinne puolustuspäähän. Eilen katsottiin sitä, tai itse asiassa tänä aamuna te olette nähneet eilen paikan päältä Tappara-peli, niin kyllä se mun mielestä ne ongelmat on enemmän siinä puolustuksessa, että Veinihan ottaa kaiken mahdollisen kiinni ja mahdottoman, ja on tällä hetkellä varmaan edelleenkin liigan kuumi maalivahti. Kyllä. Joo, että ei. Kyllä ne hankinnat pitää tehdä johonkin muualle, että ei se siitä, nyt mun mielestä tämä homma ei ole maalivahdista, siis maalivahdista kiinni, että mun mielestä se, että Jypille on tullut toiseksi vähiten tai toiseksi eniten maaleja omaan päähän, niin se on niin järkyttävä se määrä, kun puhutaan, oliko se 115 tällä hetkellä se lukema. Sitten Saipalla taitaa olla mennyt 121 tai jotain muuta. Ja sitten oli joku, jolla oli oskellut Sportilla, oli jotain 100. Ja niin se on vaan niin liian iso lukema, ja ne kaikki ei voi johtua maalivahdista. No eilisen pelin perusteella niin en pistäisi yhtään noista maaleista, minkä Tappara teki, no, niin Veinin piikki. En minäkään. Eli kyllä siellä oli semmoisia ohjureita, heitettiin plättimaljeista ohjaa ja... Tulee ruuhkan takaa maskista. Niin, liikkuva maski, tuplamaski, että kaverit menee vähän ristiin sitä eestä puottelee, niin kyllä se mun mielestä niin oli semmoisia suorituksia, että niille ei vaan niin yhtään mitään. Kyllä mä enemmän niin sormi kääntyy sinne, että ketkä siellä smirklailee takaperiin. Juuri näin. Ja puolustetaanko sitä maali edustaa niin kuin siinä kuuluu puolustaa? Saako siellä olla vapaita lapoja? Kyllä. Jotka pystyy ohjureita tekemään? Pitääkö sieltä niitä liikkuvia maskipelaajia pistää pois pötkölleen? Enemmän mä näen, että se on sen puolustusalueen puolustuspelaamisen ongelma kuin maalivahtiongelma tällä hetkellä. Mutta se, mikä eilen taas aika sanotaan, että meni kylmiä väreitä, kun Tapparan hyökkäjä työnsi Jypin puolustajan Veinin päälle ja Veini meni maalin perukoille aika rytinällä. Niin kävi mielessä, että perhana soiko, nyt jos meni olkapää tai nyt jos meni lonkka tai polovi väänty, niin mitä sitten tapahtuu? Niin, kuka oli eilen kakkosena? Parkkinen. Parkkinen pitäisi laittaa maaliin siitä. Ja sitten jos miettii sitä, että sä oot nyt, me ei tiedä mikä se tilanne on, me ollaan vaan veikattu, Parkkinen on siellä joukkueessa, Parkkisesta ei kukaan puhu mitään, Parkkinen ei saa peliaikaa, Parkkinen vaan on. Mm. Se on se kaveri, joka laitetaan sinne pöytäkirjaan. Hän pukee varusteet päälle, jotta täyttää pöytäkirjassa olevan maalivahdin määritelmän. Ja sitten niin kuin, jos Parkkinen pitää sinne maalille laittaa, niin mun mielestä niin Veini täytyy olla loukkaantunut. Tai sitten oikeasti se tulee itse sinne sanomaan, että menee nyt perkille Parkkinen sinne, että peli on 15-0, että nyt ei ole enää yhtään mitään. Nyt täytyy oikeasti ruveta seuraavan matsiin valmistautumaan. Että mun mielestä niin kuin tilanne vaan sen kanssa on semmoinen, että niin kuin ei ole, nyt ei ole niin kuin plan B:tä olemassa. Niinpä. Niin. Tämä on jotenkin mun mielestä, tämä voi pyöritellä niin kauan ees taas, mutta niin kuin tämä ei aukea. Mutta mä veikkaan, että yhdellä soturilla mennään. Mä veikkaan, että Veililtä on kysytty tämä asia. Pystytään pelaamaan meille kauan. Pelaat sä meille playoffia niin pitkälle kuin päästään. Kyllä. Se on sanonut kyllä. Ja mennään vaikka päätyy asti. Joo, kyllä Veinillä nälkä on ja varmasti vastaus on ollut se, että pelaa. Kyllä. Mutta se, että tätähän ei voi tietää milloin mitäkin tapahtuu. Jos tulee se loukki, niin sitten sanotaan, että prosessi hankaloituu aika merkittävästi. No kyllä hankaloituu. Kyllä. Mutta se siitä. Se siitä. Hypätään seuraavaan aiheeseen. Valmennuksen kommentit tavoitteesta. Tässä on nyt viimeisen muutaman pelin alla Ville sekä Jukka heittänyt jo ihan minun mielestä hyviä kommentteja. Ensimmäisenä haluaisin nostaa sen, minkä molemmat valmentajat toistit tässä. Taisi olla Turun Palloseuraa vastaan ottelussa. Eli nyt prosessi on siinä vaiheessa, että nyt ei prosessin taakse voida mennä enää piiloon, vaan nyt pitää ruveta niin kuin konkretisoitumaan sen prosessin kautta myöskin voittoja ja pisteitä. Mitä herättää ajatuksia? No, se on hyvä sanoa tässä vaiheessa, kun nythän on itse, oikeasti nyt on tällä hetkellä, mulla on toi sarjataulukko tuossa eessä. Nyt ei voi enää. Mun mielestä se nyt ei voi enää olla tänne sanoa jo pikkusen aikaisemmin, koska niin tässähän on semmoinen se tilanne, että playoffit oli se tavoite. Nyt on 38 peliä, 48 pistettä ja siinä seuraavilla on 37 peliä. Ja tuo Jukurit menee 37 pelillä jo 53 ja Ässät 52. Okei, siinä on vain 4 pongoa eroa, Jypillä on 1 peli enemmän. Mutta niin kuin, ja tämä tasaisen tappava sarjataulukko, millä me ajetaan nyt tässä eteenpäin, niin tämä nyt vähän näyttää pahalta. Että tässä nyt pitää ruveta, niin kuin, pitäisi nyt sillä 2 pisteen keskiarvolla ruveta hakkaamaan näitä pelejä eteenpäin. Koska silloin puhuttiin jo viimeksi sitä, että nyt pitää ruveta ottaa sitä 2 pistettä. Se oli joulukuun alussa. Niin sen oli. Jälkeen on pelattu varmaan 10 peliä. Kyllä. Tämän viikon keskiarvo niin oli 1,33 pistettä per ottelu. Niin. Ei se mitään karmeita mahdollista sontaa ole siinä
mutta kun se pitäisi olla vähintään siellä 1,5. Niin, 1,6-1,7 sinne vähintään pitäisi saada. Niin. Eli eilen olisi pitänyt saada ainakin se 1 piste kairattua vielä enemmän. KK-pelistä olisi ollut ihan hieno saada vaikka piste tai 2 tai vaikka jopa 3. Niin, ehkä se iso ongelma oli, että KK otti 3 ja me ei saatu mitään. Että se oli käytännössä 6 pisteen peli. Se oli 6 pisteen peli. KK sieltä nyt, mitenkäs ne taisi nostaa ohi? Kyllä, no kyllä tuli, joo, se joo. Meni tuonne 10 siellä, että niin kyllä tämä niinku, nyt vähän niin kuin Jypiltä. Tämä on vähän vaikea. Mun mielestä nyt vaikea. Niin kuin, mä oon hirveän kaksijakoista tilassa koko tämän kauden nyt sitten ollut, kun mä mietin tätä asiaa, että me keskustellaan tästä tänään. Meillä ne odotukset, mitkä meillä on tähän kauteen. Mietitäänpäs taaksepäin, kun me lähdettiin tähän kauteen. Mä aina tykkään niin kuin palata taaksepäin. Aina sinne totta kai 70-luvulle asti, kun synnyin Vaajakoskella, mutta tässä tapauksessa ei mennä kuin tuohon kauden alkuun. Niin meillä oli hirveät odotukset. No sitten me silleen kesällä itse asiassa realisoitiin aika paljon tätä ja vedettiin kyllä, sanotaan, että meikäläinen ainakin, niin semmoisella ei hirveästi posin kautta tätä asiaa ottanut, vaan sitten semmoisia kylmiä faktoja tähän asiaan. No nyt kun me katsotaan tätä sarjataulukkoa, niin nämä kylmät faktat on niin kuin tähän asti kantanut tässä. Ja pessimistihän ei koskaan pety, mutta kyllä mä oon suunnattoman pettynyt tällä hetkellä, että me porhalletaan siellä 11. Jos me mietitään sitä, mikä se rakennusraha on ollut tähän kauteen ollut, niin budjetti oli 2,3 miljoonaa, muistaakseni noin. Ja sitten jos me mietitään vaikka eilistä Tapparaa, joka oli 2,9 tuolla kentällä. Mm. Sinnekin on tullut hankintoja. Meillä on tullut sen jälkeen Veini. Plätti on myyty pois, meillä on tilalle Edi tullut, on myyty pois. Edi on myyty pois, niin meillä on noin 500 000 pienempi budjetti, jolla saa 3 hyvää pelaajaa, 2 helvetin hyvää ja 4 25-vuotiaista liigajyrää. Mm. Niin jos me nyt mietitään sitä, että mitä me on saatu sillä rahalla, näin kuin kylmästi ajatellaan, mitä sä saat sillä hillon, sillä fyrkalla, ja mitä sitten esimerkiksi Tappara on saanut ja mitä Tappara on tehnyt. No sitten me mennään kuitenkin tässä keskustelussa, kun silloin se uusi halli ja kaikki muuta, mutta ei me senkään taakse voida mennä siinä. Niin onko meillä nyt sitten semmoinen tilanne, että niin tässä on nyt, niin kuin, onko nämä hankinnat, mitkä on ollut, niin onko nämä hintalaatusuhteiltaan ollut semmoisia kavereita, jotka on tämän hintaisia tällä hetkellä? Onko siellä semmoista nauraenpankkiin osastoa? Tämä on aika kärkevä kysymys toisaalta, mutta jos se konkreettia, mikä tässä on, niin jos me otetaan ne onnistujat, niin nehän ei ole sieltä niku. Nyt on sillä tasolla, kun pitää olla. Kyllä. Ja onko ne muut kärkihankinnat nyt, niin missä ne on? Veini? 2. No Jerry. No Jerry, joo. Ja Jerry teki, mutta 3. Niin kuin. Tuossa itse eilen, kun kattelin sitä Seemorelta peliä, niin siinä hypätään aina sitten eri paikkakunnalle juttelemaan. Mutta mikä tämä nyt on, tämä Seemoren kiekkoasiantuntija? Tehnyt näitä hassuttelupätkiä. Ari Valliin. Niin. Svängi. Niin. Suomen media, jääkiekkomedia taivaan kirkkaimpina tuikkiva tähti, minä olen sitä mieltä. Niin, tavallaan otti nopean kommentin vielä sitä Jypin tilanteesta nimenomaan, että miten se kärki menee. Että onhan tämä niin jotenkin eriskummallista, että meillä on pistepörssijohtaja, tämä koko liigan pistepörssijohtaja, puolustajien pistepörssijohtaja, paras maalivahti, ja meillä on siellä 11. Niin se sanoi just, että siellä on tosi paljon mittavinta potentiaalia, että missä vaiheessa alkaa, no nythän Lahtinen on herännyt, Rooba eilen 1+2, Kemel, ehkä vähän odotetaan vielä lisää tehoja, tai niin kuin tavallaan se, että siellä on hirveä määrä vielä paukkumatonta potentiaalia, Puustiseltakin varmaan odotusarvo vielä eteenpäin. Plätseri, no. Nyt jollain lailla siinä se on se kato, meidän niin kuin linjasto, että jos sinne alkaa vielä nyt jyrä pyöriä, niin mä edelleen on sitä mieltä, että toi kymppisiä on ihan paperia tuolle porukalle. Mutta kun tässä on palkattu se porukka, mikä tänne on otettu, tämä vielä jos mä vähän mietitään sitä asiaa, että millä perusteella tänne on palkattu nyt porukkaa. Roopa. Edellisen kerran Jyväskylässä helvetin kova kausi. Kaikkien aikojen Roopan kausi. Sitten välissä KHL:ssä nothing. Sen jälkeen hyvä paikka Jyväskylään tuohon näyttää uudelleen. Sitten Puustinen, sama homma itse asiassa. Että otettiin tuohon ja sitten tuollahan tässä välistartilla, mitä on ollut, niin siinähän on ollut, oliko se nyt ollut Ruotsissa pelaamassa ja KHL:ssä, niin ne ei ole välttämättä ollut niin teräviä kausia Puustiselta. Niin mitenkä tämä, niinku, on hirveän vaikea niinku, päästä siihen tasolle, että miten se on niinku, lähtenyt rakentumaan, että tehdään just tämmöinen nippu siitä. No on hyvä, että ne jätkät herää nyt, mutta onko me saatu niinku, vielä sitä vastinetta siihen hommaan, koska me ollaan niinku, faktalla kuitenkin siellä 11. Mm. Mä lähden nyt, kun mä muistan vielä, niin kun otit tämän Tapparan ja Jypin budjetin ja tämän eron tuolla sarjataulukolla, niin kauas Tapola on nyt valmentanut Tapparaa tällä erällä, mitä hän nyt vetää. Onko tämä toinen vai kolmas kausi? Varmaan kolmas. Ja
siellä on kohtuu vähän vaihtunut pelaajat. Eli heidän prosessi on kohtuu paljon meitä edellä. Tämä on helvetin hyvä pointti. Mutta se ihan kaikkea ei voida sen taakse mennä piiloon. Mutta sitten kun lähdetään näihin pelaajiin, ok, Jerry, Nick, Sami, Kyle Platzer, jota tuossa aika monikin itse en onneksi syyllistynyt tähän, mutta tuolla varsinkin keskustelupalstoilla, niin Platzeria vähän moitittiin, että ei ole kaveri päässyt. No, nyt kun katsoo 27 pointsia, 3 plus 24. Kaveri hiipii niitä ykkös-kakkossyöttöjä aika tiukalla tahdilla. Pelaa mun mielestä erittäin hyvää peliä. Eilenkin oli yksi näkyvimpiä hahmoja kentällä. Puustinen, sisäisen pistepörssin nelonen. 11 plus 13, 24 pinnaa. Kyllä. Ei ole mun mielestä mikään huono saavutus Pudilta. Ei. Ne Pudinkin maalit tulee vähän ja pisteet tulee vähän silleen niin kuin vai vihkaa. Niitä ei ehkä niin huomata, koska hän ei ole niin räiskyvä pelaaja siellä kaukalossa ja tee ehkä niin maagisia temppuja, että se niin kuin yleisö huomaa, että oi, että nyt tuli Pudilta maaginen suoritus. Vaan hän painaa niin kuin työmyyränä siellä, tekee pisteitä tasaiseen tahtiin. Braden Christopher 21 pinnaa, Reed Gardiner 20 pinnaa, aikamoisia härkiä. Minun mielestä pelaavat ovat tällä hetkellä niin kuin Jypin yksi selkärangan niin kuin vahvimpia nikamia, mitä on tämä kaksikko. Nimenomaan kyllä. Alivoimalla, ylivoimalla, tasakentällisin. Severi on herännyt, Severi on nyt seiskana. Tässä on viimeiseen neljään peliin aika hyvin on paukkunut pojoja. Eilen kun haastattelin häntä, kysyin, että 3 pistettä on kaikkien aikojen liigapiste ennätykseen, että jännittääkö. Mä sanoin, että seuraavassa pelissä hän tekee sitten 3 pistettä, niin sen jälkeen ei enää jännitä, kun on mennyt ennätys rikki. Kyllä. No sitten kun katsotaan taaksepäin, niin siellä on sitten taas ehkä näitä, joilta olisin vähän enemmän odottanut, niin on tietenkin Kemeli Jokke. Sanoisin, että ehkä väärä, tai minun mielestä väärä roolitus kolmoskentässä, semmoisessa ketjussa, missä ei ehkä ole semmoista maagista syöttäjää, joka pystyisi Jokkeen ruokkimaan. YVllä on tullut maaleja, jonkun verran on 8 maalia. Mutta sitten jos oikein pitäisi etsiä semmoisia, niin kun, en haluaisi lähteä sanomaan pettymyksiä, mutta joilta odotin enemmän. Niin olisi ehkä kyllä tuo Teves. Joo, se on ihan. Puolustuspäässä tehnyt jonkun verran viime aikoina sellaisia virheitä, mitkä on johtanut takaiskuihin. No vaikea on sitten oikein muita tästä nyt nostaa. Mutta sitten taas, no joo, eilisen tai muutamankin viime pelin jälkeen, niin kyllä mä sanoisin, että Strookka heräilee hyvin. Kyllä. Tekee töitä pyyteettömästi ja samoin Heljankko. Eilenkin oli erittäin hyvä peli Heljankolta. Ehkä varmaan vielä oli vähän näytön paikkaa, kun siinä oli velipoika vastustajan maalilla. No Winberg, erittäin hyvää peliä. No siinähän nyt melkein tulikin kaikki sanottua. Niin mä tajan, että kun YP joukkoille luetettu lävitse. Joo, on tuolla vielä muutama, joita en maininnut, mutta se, että minun mielestä suurin ongelma tässä se, mikä näkyy ulospäin näin fanille, on se, että Jyphän pystyy paikotellen dominoimaan ketä tahansa jengiä vastaan. Nähtiin Turun Palloseuraa vastaan 3. erä. Eihän TPS on ollut mitään jakaa. Sillä pelillä Jyp olisi pystynyt haastamaan kenet tahansa. Eilen pystyttiin haastamaan paikoitellen Tappara erittäin hyvin. Niin. Toinen erä oli ihan suvereeni Jypiltä. Mentiin 0-2 taka-ajoa semmoista 3-2 johtoon. Lukkoa vastaan oli ihan hyvää tekemistä ajoittain, mutta se tasaisuus puuttuu. Niin ehkä mä niin kuin jollain itse ajattelin niin, että se alkukaus, siinä annettiin nyt jälkikäteen helppo niin kuin lällätellä ja tippadappa. Mutta se, että siinä oli ehkä liikaa kokeiluhalua ja en mä tiedä mitä kaikkea halua, mutta sieltä jäi uupumaan ne tarvittavat pisteet. Siihen tuli pikkusen saatu vielä vakiinnetettua paikkaa pykälän verran ylempänä. Ja ainoa, mä en niin kuin epäile sekuntiakaan, etteikö toi nippu. Itse asiassa kakkonahan sitä sanoo, että tässä on ne jätkät. Tällä no niin, porukalla me niin, pystytään menemään. Niin. Mä en epäile sekuntiakaan, etteikö toi porukka pystyisi nyt ton pelin myötä menemään playereihin. Ainoa mikä mä jännittää, ettei se paine kasva liian isoksi. Että nuoret kaverit alkaa katselemaan kännykästä, että nyt on, tarvitaan, tänään on pakko ottaa 3 pistettä. Että sinne ei tavallaan tule semmoista peikkoa, takaraivoa, mikä sitten painaa sitä touhua entisestään alaspäin. Nyt vaan joku semmoinen tekemisen rentous. Ja toivottavasti noi, vaikka eilinen jatkoaikatappio, niin kääntyy semmoiseksi positiiviseksi peikoksi tai mölkyläksi siellä takaraivossa, että arvokasta oppia, opit ja kopit ja eteenpäin. Nyt vaan on käännettävä niitä. Niin, kuntopuntarin
ylivoimainen ykkönen, 10 ottelu otannalla Tappara, pystyttiin kuitenkin viemään jatkoille, ja siinä oli tarjolla jo vähän voiton avaimiakin jossain vaiheessa. Niin. Eli kyllä sieltä, mun mielestä sieltä pystyy myös löytämään paljon positiivista tekemistä. Mutta ehkä ne on ollut ne alut, eilenkin Villen kanssa tuossa ennakkohaastattelua tein, niin Ville mainitsi molemmissa haastatteluissa tämän alun. Pitää olla terävänä siinä heti, kun peli alkaa, koska aika monessa ottelussa viimeisen kuukauden sisällä niin Jyppi on antanut sen 2-3 maalia eteen ensimmäisessä erässä, tai on oltu ainakin hyvin purjeissa, niin kuin Lukkoonkin vastaan käytännössä Lukko pyöritti, Jyppi vaan sattui tekemään ne maalit. Mutta pelihän oli ensimmäisessä erässä Raumalla niin kuin 80% Jypin alue. Niin se tasaisuus, sitä minä ehkä vähän nyt niin kuin peräänkuulutan, ja toivon, että prosessi etenisi pikkuhiljaa siihen suuntaan, jotta saataisiin niitä elintärkeitä pisteitä. No, elintärkeitä pisteitä, mutta edelleenkin pelikanssilla, Lukolla on tällä hetkellä 72 pommoa, se johtaa sarjaa, Jypillä on 48 pongoa tässä. Ja eniten, toisiksi eniten päästettyjä maaleja. Niin kun tässä nyt numerot ei niin kuin valehtele, niin tää, mun mielestä joku tässä nyt on semmoinen asia, joo, se voi olla joku pikku asia tai se voi olla joku semmoinen juttu, mitä me nyt ei nähdä tässä, joo, ja puhutaan näistä onnistujista. Mutta onhan tämä mun mielestä nyt melkoinen alisuoritus tällä hetkellä sillä tavalla, koska meillä on, joo, Plätseri on pelannut hyvin. Mä alkukaudesta on Plätseri epäily aina, kun suuntaan itse, että ollut vähän sitä, että no mikä se Plätseri on sillä. No okei, se pelaa kahteen suuntaan ihan älyttömästi, mutta se tekee sen sivussa pongeja. Mä mietin sitä, että tarviiko Puustisen Juusoa, voidaanko me korvata omalla kasvatilla Kemelillä sille. Kemelillä voi lähteä parin vuoden päästä liikaa. Okei, Puustisella on 3-vuotinen sopimus. Kemelihän voi ensi vuonna lähteä NHL, siis NHL tässä hommassa. Mutta niin kuin sitten se, että kun edelleen nyt ollaan vaan siellä 11. Se on, kun nyt ollaan se, että vaikka on kuinka paljon onnistuja, vaikka on ihan tahansa mitä täällä näin, mutta se on siis ihan 11 tuossa. Ja sitten voidaan sanoa, että no okei, me ollaan pisteenpäässä KK:sta ja niin joo, silloin yksi peli vähemmän, liikaa, sarja on pitkä. Mutta me ollaan myös mietitty syyskuussa samaa asiaa, että kun jos alkuun tuli jotakin, niin joo, tämä prosessi menee eteenpäin. Kyllähän prosessi tämän kauden ohite menee, mutta oltiinko sitä sittenkin jollain tasolla oikeassa, että tämä on semmoinen kausi, milloin tehdään sitä, muotoillaan sitä joukkuetta ja sitten ne tulokset tulevasta sen ensi vuoden tai seuraavan vuoden jälkeen. Että onko tämä nyt semmoinen prosessi sitten? Ja kyllähän tämä nyt vähitellen alkaa, niin kuin, jos te mietitte tätä itsekin, niin kyllähän tämä nyt vähän alkaa siltä olemaan, että kyllähän joukkue varmasti taistelee siitä pudotuspelipaikasta, mutta kyllähän tämä koko ajan vaan tuntuu siltä pikkusen enemmän ja enemmän, että nyt tässä haetaan niitä iskuasetelmia ja sitten tässä ajetaan jo hiljalleen sitä ehkä seuraavaa kautta esille. Kyllä. Tämä voi olla melko salaliittoajattelua siinä, mutta niin kuin, kun kuitenkin, jos se saisi joukkueen rungon selville, niin kuin kesällä juteltiin siitä, että jos se runko vaan pysyy kasassa, niin seuraavalle vuodellehan tämä on sama. Sä otit just niin kuin, se mun mielestä oli helvetin hyvä pointti sitä Tapolasta, silloin ollut tämä juttu. Jos se niin saa, niin silloin se tietää, mitä se tekee, koska kyllähän sä valmentajana tuut uuteen kulttuuriin. Okei, tämä yleisö on armeto ja sä oot tämmöisessä yleisessä ammatissa, niin kaikki ottaa niin kuin heti näitä ratkaisuja. Totta kai. Joo. Mutta ihan mielenkiintoinen. Omat suosikit tässä, minä haluan nostaa yhden miehen, jota mä on tuossa viime kaudella hehkuttanut moneen kertaan, joka tällä alkukaudesta hakkasi tuolla A-juniore, Santeri Koskela. Nyt vihdoin ja viimein, siellä on iso terveiset Santeri Koskelle tässä. Ollaan luotettu, ollaan uskottu ja nyt on niinku ollut sen näköistä tekemistä, että miehen luistelu on mennyt eteenpäin, viikset on ruvennut kasvamaan, niin nyt on ollut semmoista niinku taistelua siinä. Ja tuollaisella kaverilla on pitkä liigaura. Koska kyllä, se pystyy pelaamaan sen ylivoiman, siellä ei pyörittämässä välttämättä ehkä, mutta se voi olla siinä maaliessa tekemässä siinä sitä likaista työtä. Se voi pelata alivoimaa, se voi pelata jatkoajalla, kun tarvitaan siihen kolmikkoon se pelaa. Siinä voi olla yksi helvetin taitava, toinen vähän niin kuin taitava ja kolmas voi olla semmoinen rymyetu. Kyllä. Niin tämä voi olla se rymy. Ja mä niin kuin pidän tätä Koskelaa silleen, sehän on latonut junnuissa ihan älyttömiä pisteitä. Mutta niin kuin se peliprofiili, niin nyt on niin kuin löytynyt semmoinen ja tämä oli mulle täys pommi yllätys, että kun Koskela tuodaan sisälle, niin se oli noin valmis. Se tulee jostain muutama keupan peli ja sitten niin A-junnuissa pelaamassa. Niin kertokaa mulle suoraan A-junnuissa tulevia pelaajia, jotka on pelannut noin helvetin hyvin. Ja aika vähän. Okei, viime kaudella on tullut tietenkin liigapelejä tässä sarjassa, mutta niin nyt sä tulet tämmöiseen joukkueeseen, joka on aika ladattu. Tämä on ollut tosi hyvä. Ja sitten sä painat tuosta noin niin sivukaistalta Pertunmikon ohite, joka johtaa Mestiksen pistepörssiä. Tai en tiedä, onko kakkonen kuitenkin. Niin se on mun mielestä ollut äärimmäisen hieno seurannut tässä, että mä oon niinku tosissaan, se on ollut semmoinen mulle niinku äärimmäisen positiivinen, no tietenkin Nikun Sami siihen, mutta edelleenkin
No, mä oottelen sitä pakkia sinne perään. Joo, ja Santerista näkee kaikista, että nälkää on. No nyt, joo, nyt on. Se on, joo, ja sitten niin se tekeminen, se on varmaa. Mennään maali eteen, niin mennään vaari eteen, ei yhtään aristella siellä. Ja se taistelumentaliteetti silleen, että mulla on yksi tuttu, no sanotaan nyt tämmöinen valmentaja tuota Junnun hommasta kuin Hyypä Aki. Akille vaan terveisiä. Mä tiedän, että joskus aina kuuntelee meitä, niin mainitaan mies kerran. Pyykysin muuten haastattelunkin tänne puhumaan junnukiekkoilijasta, kun näitä aika monta niin kuin valmentanut, mutta se sanoi, että ei vielä ei ole valmis tulemaan tänne. Että menee liikaa tarinoimista, kun ollaan sen verran hyviä tuttuja. Että. Mutta tota, niin se sanoi, että hän odottaa siltä, että pari vuotta niin voi mennä siihen. Nyt on se toinen vuosi, missä Aki puhui. Ja sitten kun mä oon nähnyt sen B-junnossa pelaavan ja muuta, niin mä oon kyllä nyt niin kuin hirvittävän positiivisella ololla. Kyllä. Ja sitten tietenkin nämä, kun vaikka joku Samuel Salonen alkukaudesta ei tullut peliaikaa, nyt tulee yksi hankarille koiran kopissa, ei tarvitse sanoa varmaan kuka. Nyt tulee semmoista niin kuin asiallista harhautusta, ei tule mitään pelleilyä ja leikkimistä. Severi Lahtinen on ollut sen näköistä tekemistä. Eiliseltä voisin sanoa sitä jatkoajasta, kun häntä rikottiin siellä. Niin mä en ole nähnyt koskaan ketään kaatuvan sillä tavalla, että sä oot kummin kaikki raajat ilmassa yhtä aikaa ja selällään semmoisessa koppakorjassa asennossa ja katsot näin tuomaria. Jos hän olisi pyöräyttänyt itsensä siitä saman tien ylös, olisi saattanut päästä siihen hyökkäyksen perään. Ja siinä seuraavassa hetkessä meillä on lehdistötilaisuus täällä näin, jossa Jukka Rautakorpi tulee. Ei pidä lähteä liikaa siihen tunteeseen mukaan, joka on siellä hallissa, niin en mä nyt hirveä, mä oon insinööri, mutta kyllähän mä nyt siitä aistin semmoista, että kyllä sitä Lahtinenkin varmaan kommentit on Jukalta saanut, että elä jää sinne perkele pyörimään sinne kentälle ketarat ajossa oikeasti kuin synnytyslaitoksella, vaan nouse ylös poika ja lähde painamaan sinne hyökkäyksen perään. Se varmaan vieläkin levittelee tuolla sivussa noita käsiä, no eikö ollut mitään, eikö ollut mitään. Ihan vihon viimeinen homma. No niin, mutta siis tämä tässä Jypin tilanteesta, mutta niin kuin innostulla ootella, mutta nyt oikeasti pakko on pisteitä saada, No nyt niitä olisi saatava. Kyllä, jos meinataan niin oikeasti sinne mennä sinne playereihin, niin se on parempi olla sillä sisällä. Tietenkin tämä kiihottaa tämmöisenä hokirakastajana tässä, että olisi se hieno, kato, kun Jyppi tuohon tulisi, tuohon kymppisijalle. KK on kanssa tasossa viimeinen kierroksella viimeinen peli ratkaisee homma ja sen jälkeen villi intiaani kevät. Lukko vastaa. Neljällä pelillä. Kyllä, neljällä pelillä ylite siitä ja sen jälkeen lähdetään. Ja sitten Tapparan kanssa noissa eka peli kanssa, sen jälkeen Tapparankin tuosta välistä pois. Ja sitten niin kuin viimeisessä pelissä, seiskapelissä Jyväskylästä ratkeaa ja sitten Tommi tulee torille ja niin poispäin. Lions Clubin takki päällä sinne. Villaneule kaulassa. Pikkuinen kaulalinna. Se on seuraava kerta, kun nähdäänkään tälle Jypin toimintaan. Niin. Näin. Joo. No tässähän itse asiassa saatiin valmennuksen kommentit tavoitteesta, johdatti meidät hyvin tuohon Jypin otteisiin, eli meiltä tavallaan vettiin kaksi näitä meikäläisen listauksia tästä yhteen putkeen. Mm. Oliko Tommilla Jypin otteisiin tai kommentointeihin valmennuksen osalta mitään sanottavaa enää? Ei mulla oikeastaan lisättävää. Lähinnä mitä mä haluaisin vielä tuosta Santeri Koskelasta sanoa, että tullut tosiaan hienosti sisään ja yksi semmoinen ikuisuuskeskustelu, mitä tuossa ehkä käytiin Twitterissä jonkun verran noiden junnukisojen jälkeen. Niin. Että aika pitkälti tuli ammattilaissarjoista miesten pelejä pelaavia kaifareita vaikka Suomesta niin, joukkueeseen. Kyllä. Ja sitten junnusarjoissa pelaavat pojat pyörittikin ihan mennen tulle. Ja siinä tavallaan heräs ehkä semmoinen, no aina voi jossitella ja varmasti on mahdollisuuksia. Ja toisille sopii toinen ja toisille taas toinen. Mutta sitä mietin Santeri Koskelan osalla, että oliko kuitenkin parempikin juttu, että pelastaa alun siellä U20-sissä. Oikeastaan mitä Kakkonenkin sanoi jossain vaiheessa, että pelihuumori löytyi, kun pudottautui B-junnosta takaisin sinne omaikäisiin C-junnuihin. Että ei ollutkaan kiire lähteä hönkimään sinne vanhempien joukkoon, missä sä joudut vähän roikkumaan ja olemaan. Että kehittääkö se oikeasti tuommoista taitavaa pelaajaa se, että sä saat olla myös se taitava pelaaja ja olla siellä pelin päällä tekemässä sitä sun omaa juttua. Vittu, puoli tuntia saat peliaikaa. Niin. Neljä minuuttia. Ja sitten meet tuonne. Toinen vaihtoehto on se, että kun se on tuttu turvallinen kaukalo, Jypi A, tuttu valmentajan Tude Anaa siellä vetää, johtaa joukkoja eteenpäin. Toinen vaihtoehto on se, että sä menet Keuruulle, okei, siellä on tuttuja kavereita, mutta sä menet sinne Jääpyhättöön, ajat on väliin 65 kilometriä. Jos sä asut tässä jossain lähellä, niin kuin Koskella varmaan asuu, niin voi tulla tähän hallille kivassa ympäristössä tekemään, niin se tulee se hyvä fiilis. Ja ei tarvitse lähteä ajaa tästä jäähallin ohite aina seuraavalle jäähallille tuonne, vaan niin se hyvä fiilis tulee siihen hommaan. Ihan varmasti niin tukee sitä toimintaa siinä, että sitten, ja sitten kun se näytöpaikka tulee, boom, kannat tuota peräkammarista tuohon etuvarastoon vehkeet ja sanoo, että
tässä mä oon. Mm. Ja seuraavassakin pelissä, jos ei ole kokoonpanossa, niin on kipeänä. Niin, ja kyllä. Se just, että mä en niin kuin aina voi jossitella. En tiedä, onko hyvä vai huono juttu, mutta nyt ainakin tuntuu siltä, että on hyvä juttu. Ja toivottavasti kyllä. Koskela pelaa ihan huikean loppukauden. Kyllä. Nyt jännä nähdä, että mitä käy meidän U20-majumiehille. Miten mahtuu enää takaisin kokoonpanoon. Lassila. Ja nyt niin. Se just, että mieti, mä jotenkin jopa vähän käy harmiksi Lassilan kohtalo, että pääsit maajoukkueen mukaan, mutta todellisuudessa kun pääsit maajoukkueen mukaan, niin sä olit varamiehenä maajoukkueen mukana. Eli nyt meillä on tilanne se, että Koskela napottanut hetkinen kolme maalia. Sillä aikaa, kun oot itse kattonut kierroksen verran pelejä, oot ollut NS valittuna sinne kovempana jätkänä. Miten se heijastuu, niin siinä on kyllä kanssa valmennuksella pikkusen. Niin, onko se, mikä se, että Koskelahan tappelee nyt varmaan just Lassilla kanssa vähän samanlaisena pelaajana siitä peliajasta. Eli käytännössähän nyt, jos siellä katsoo ne sentterit, ketä meillä on niin kuin käytössä, niin siinä on Blatcheri, Christofferi, on muuten pelannut hyvin. On. Kanssa, on erittäin hyvin. Sitten, sitten on toi Strokkahan pelannut keskellä kanssa, ei se onkin, on. On. Ja sitten niin Wigreninkin on pelannut jonkun verran keskellä, mutta nyt tuli toi Koskela, joka siinä on heilunut. Siinä on Lassilla tulee taistelu peliajasta. Veikkaa, että varmaan joutuu A:ssa käymään tuossa hakemaan vauhtia, mikä ei lainkaan varmaan huono asia. Kyllä. Kyllä. Sinne oikeastaan meikäläisen kommentit tähän. Kyllä. Joo. Miten sitten? Mennäänkö tähän herkulliseen aiheeseen? No niin. Tämähän lähti siitä liikkeelle, että minä Raumalla Viljopoikani kanssa oli katsomassa jääkiekko-ottelua Rauman Lukko vastaan Jyväskylän Jyppi. Ja tunnekuohuissani ottelun jälkeen pistin sitten meidän Hockey Corner -podcastin Twitter-kanavalle lausunnon, jossa luki muistaakseni näin, että tätä ottelua voidaan käyttää esimerkkinä siitä, kun mikään ei ole tuomareilla hallinnassa. Kyllä. Ja siihen tuli sitten eräs kommentti, että julkisesti lähdetään mollaamaan tuomareita. No, en kyllä omasta mielestäni mollannut, mutta pyydän Tommilta ja Heikiltä anteeksi, että sotkin myös teidät tavallaan tähän, että joku saattoi saada käsityksen, että myös te olette tätä mieltä. Tämä oli minun ihan oma subjektiivinen näkemys aiheesta. Joo. Ja perustelen sen sillä, että kun paikan päällä olin ottelua katsomassa, niin esimerkiksi Jypin johtaessa 2-0 Braden Christopher saa korkeasta mailasta jäähyn, jossa mailan lavat olivat jäässä. Erittäin vaikeaa on käsittää, että miten voi korkeasta mailasta puhaltaa jäähyn, jos molempien pelaajien mailat osuvat jäähän. Siinä oli taklaus, Christopher meni laitaan, Lukon pelaaja heilotti päätään ja tästä tuomittiin korkea maila, jolloin Lukko pääsi peliin mukaan 2-1 tai 1-2. Kyllä. Sen jälkeen tuomiot meni vihkoon vähän niin kuin molemmin puolin. Joo. Jypille puhallettiin varsinkin ekassa erässä aika lailla rangaistuksia, osa varmasti aiheellisia. Mutta sitten kun päästiin viimeiseen erään, siellä tuomittiin, olisikohan ollut Ottavainen, päähän kohdistuneesta taklauksesta. Kun maali edessä ajettiin kaveri poikkarilla nurin, päähän kohdistunut taklaus. Sen jälkeen tuomari lähti, mikä oli mun mielestä ehkä se pahin, lähti tasoittamaan sitä tilannetta, eli antoi Lukon pelaajalle jäähyn täysin mitättömästä tilanteesta. Ottavaisen jäähyä tai tätä Jypin pelaajan jäähyä oli kulunut noin 20 sekuntia. Eli minun mielestä pahin virhe on se, että annetaan jäähy, olisi se hyvä tai huono jäähy, ja sitten kun huomataan, että se olikin huono, niin vielä tasoitetaan sitä. Plus, että siinä oli vielä tilanteita, joihin myös Rautakorpi puuttui, että mikä oli tämä ylimääräinen 5 minuutin aikalisä, joka Lukolle annettiin. Eli tilanne oli se, että Lukko purki pitkän kiekon. Joo. Osa pelaajista kerkisi vaihtoaitioon. Ja tuomari, sekä päätuomari että linjatuomari kävivät pyytelemässä, että hei nyt ihan oikeasti ne jätkät kentälle, jotka täällä äsken oli. Ja kukaan ei tule sieltä jäälle. Useita minuutteja kesti tämä tilanne. Minun mielestä siinä olisi pitänyt näyttää tuomarin näin. 2 minuuttia, joukkueen rangaistus, pelin viivyttäminen ja yksi hukko aski. Siis, ne tilanteet, mun mielestä kaikki... Mä sanon vielä tämän loppuun. Niin. Mutta siis se pelin edetessä tuomareilta hävisi arvovalta kokonaan siinä, koska kukaan ei tiennyt, mistä vihelletään. Pelaajat ei enää suostunut tulemaan askista jäälle, kun päätuomari käy sanomassa. Eli kyllä siinä oli tuomareiden arvovalta oli niin kuin murentunut sen ottelun aikana. Se, että
minä en tiedä, kun en ole koskaan pelannut, enkä varsinkaan ollut tuomari, että miten näitä asioita käsitellään jälkikäteen, esimerkiksi sitten, kun siellä on kuitenkin otteluvalvoja, antaako hän tuomareille raportin, tuleeko siitä jotain sanktiota, kehitetäänkö heidän toimintaa pelin jälkeen jollain tasolla, koska nyt en pelkästään minä, vaan aika moni muukin on arvostellut tuomaritoimintaa, etenkin niin, että se on kohdistunut tässä viimeisen kuukauden aikana aika vahvasti JYPin tappioksi. Mm. Niin nyt kun ollaan siirrytty ammattituomareihin, niin minun näkemys on se, että tuomaritoiminta on muuttunut heikommaksi sen jälkeen, kun ammattituomareihin siirrytty. Tai sitten tuomareille ei tapahtunut yhtään mitään. Tässä asiassa mun mielestä nyt semmoinen, mä en kiistä tota, mutta mä pohditaan sitä, miten asia nykyään esitetään, niin esitetään se asia, että meillä on ammattituomarit. Mm-hmm. Ja sitten jos me konkretisoidaan se asia tässä näin, niin meillä on ammattituomarit on tossa noin, ja ne on edelleenkin ne samat tuomarit, jotka siellä on viheltänyt 2 kuukautta sitten. Kyllä. Eli lähtökohtaisesti se, että mitä niin kuin pystytään 2 kuukaudessa tekemään sille asialle, joka on jollain tavalla ollut jossain vuodessa, niin se tarkoittaa, se on minun mielestä niin kuin ihan täys nolla. Siinä, mitä me pystytään tarjoamaan niille, tai mitä tuomarille pystytään tarjoamaan, on se, että nyt niille maksetaan sille, että kuka ei ole esimerkiksi jakamaan postia 3 aikaa yöllä. Jos joku opiskelee, niin sen ei tarvii, se voi vähän ehkä löysentää sitä tahtia, kun se saa fyffeä sitä hommasta. Ja sitten jos joku on päivätöissä, niin se paras tapauksessa pystyy jättämään sen päivätyödumin. Sitten siellä myös saattaa olla joku semmoinen, joka on tehnyt sen verran hilloa itselleen, että sen ei tarvii enää tehdäkään muuta kuin seurata sijoituksiaan tuota Nordnetistä. Mm. Mutta kun se asia ei vaan niin kuin lähde pyöristymään tästä eteenpäin, että ne on vaan yksinkertaisesti ne samat kaverit siellä tällä hetkellä, mutta kun nyt ruvetaan, on sanottu, että nyt me lähdetään ammattituomaritoimintaan mukaan, niin tätä on käytetty hävyttömästi keppihevosena joissain asioissa silleen, ja esimerkiksi siinä, kun fanit kirjoittelee, että aina on joko niitä ammattituomareita, ne on tuomareita, jotka saa tällä hetkellä sitä hommasta yksinkertaisesti palkkaa. Se kannattaa muistaa just se, että se on 2 kuukautta sitten ollut se homma. Lisäksi sitten, jos sitä lähdetään sitä toimintaa kehittymään, niin se, että miten ne nyt niin kuin pystyy tekemään, ne pystyy valmistautumaan ihan varmasti siihen peliin eri tavalla. Ne pystyy vaikka käymään päivällä itse jäällä luistelemassa, harjoittelemassa niitä asioita. Mutta jos sä mietit jotain pelaajan kaarta tai jotain semmoista siinä, että pystyt sä 2 kuukaudessa tekemään itsellesi jotain lisää johonkin juttuun, koska nämä jätkät on viheltänyt 100 000 jäähyjä. Ja monta, ei 100 000, mutta 100 jäähyjä ja sitten niin kuin nähnyt pitkiä kiekkoja ja eri kulmista niitä, niin se vastaus on siihen, että ei varmasti pysty, koska ei niin kuin edes normaali työpaikassakaan, niin et sä pysty niin kuin muuntautumaan 2 kuukaudessa yhtään mihinkään. Lapsesta voi jotain tulla, lapsi oppii 2 kuukaudessa tekemään jotakin. Mutta kun lähdetään just tätä asiaa sitten niin kuin viemään siltä kädeltä eteenpäin, että no nyt, niin totta kai se kritiikin määrä kasvaa silloin, kun me se ilmoitetaan, että liiga siirtyy ammattituomareihin. Ja Tapolahan se kuittasi edellisen kerran. Se oli mun mielestä päivän komein eilen siinä, tai se Tapparan pelissä. Meillä on ammattituomarit, jotka viheltää sillä, niin se oli kuitti Rönniin päin. Ja Jyrille oikein lämpimät terveys. Mä tykkään persoonalla suunnattoman paljon. Ja Jyri vastaa ja tulee omalla nimellään ulos, kommentoi Kyllä. niitä jäähyjä ja siinä on Suomen paksuin selkänäkkä. Sanna Marin ja Rönni Jyri on 2 minuuttia, että selkänäkkä kestää ihan mitä vaan, jos näin niin lööösti sanotaan. Mitä sitten mennään noihin, niin kuin, että tämä on niin kuin ihan oma asia, tämä ammattituomarit. Sitten mennään siihen tilanteisiin odotetusti, niin on semmoisia pieniä hipasuja olemassa ja semmoisia pieniä kosketuksia, mistä tulee jäähyä. No eilen muun muassa ne estämiset oli, se estäminen oli semmoinen ja mutta ei, mä en sitä lähde kommentoimaan, mutta jos mietitään jotain koukkaamisjäähyä. Jos sä koukkaat kaveria näin pakista, vedät sitä vauhin pois, niin sä saat sitä vauhin pois. Sulla on edelleenkin maila käsissä, sä pystyt tarvittaessa suorittamaan jonkunlaisen laukauksen. Jos sulta vedetään pikkukoukulla yläkäsi pois sitä mailasta tai sillä tavalla, että se höllänee se ote, niin yhdellä kädellä ainoastaan Erik Lindros on pystynyt aikoinaan tekemään NHL:ssä maaleja. Että se pienikin hipasu voi olla semmoinen asia. Esimerkiksi se eilinen estäminen, mikä oli siinä, niin mun mielestä se oli toisaalta helvetti hyvä jäähy siinä. Siitä en ota kantaa, että oliko se nyt sitten horjahtiko se sopivasti itsekin, mutta siinähän tehtiin sun niin sanottu etublokki siihen pelaajalle, jolloin saatiin edistävää peliä oleva syöttö siihen. Samoin sitten, kun se Roopan maila meni sinne jalkoihin näin. Jos ei Roopan maila olisi mennyt sinne jalkoihin, niin siitä olisi pystynyt pelaaja syöttämään nopeasti ja saamaan sen hyökkäyksen toiseen päähän. Silloin me vietiin sitä pelaajalta kevyesti se tilanne pois, jolloin me saatiin sekunti lisäaikaa siihen, jolloin kaveri tulee ja joutuu ottaa sen kiekon itse siitä
takaa ja Roope jää siihen näin ihmettelemään sitä jäähyä, jonka jälkeen se saa sitten pystytään jatkamaan sitä peliä. Sekin oli semmoinen jäähy mun mielestä, mikä niinku periaatteessa kuului siihen. Tilanne vietiin pois sieltä kaverilta, joka oli avaamassa sitä. Kyllä. Ja sitten tämä Sami Nikun jäähy, mikä oli se Tappara pelissä eilen. Mä oon sitä nyt ruotinut tuossa. Niin siinähän oli semmoinen mielenkiintoinen homma, että joo, kyllä, se tarttui siihen. Se oli se maila oli siellä kainalossa. Siinä, joo, minun mielestä se varmasti näyttää siinä tilanteessa, kun se menee näin. Niin sitten kun mä katson näin hidastusta justiinsa siinä, nyt mä hipsuttelen pois, kun meidän kameramies sanoi, että mä hipsuttelen pois kuvasta. Niin mä hipsuttelen pikkusen pois. Niin se menee sille jum, näin. Ja sitten kun mä katson sitä tämmöisessä tilanteessa näin siinä, niin kyllä se on siellä, kun se koukku on siellä kainalossa. Mutta se, mikä siinä jälkitilanteessa tuli, se käytöskakkonen, niin se oli aivan selvä, koska sehän oli semmoinen, että kun se kainalossa oli se maila sitten, niin se näki paikkansa tulleen ja heitti itsensä selälleen siihen. Kyllä. Siitä, mistä mä olisin myös antanut jäähyn, se Brader Christopher koukka, tuo koukkas toi, siis toi, kuka tämä kultakypärä toi? Lehterä koukkas sen Brader Christopherin, niin mä en ole koskaan nähnyt semmoista tilannetta, että jos miehellä on yhdessä kädessä näin maila, ja sitten Jypin pelaaja on tällä tavalla, niin miten se maila niin kuin pysyy sillä kainalossa jotenkin älyttömän hyvin siinä, että kyllä siellä Lehterällä oli se koukku, mutta kyllä Christopherillakin jotenkin se jäi se maila vaan sinne kainaloon ja se paistoi sitä tilanteesta lävitse. Että nämä on aika monisyisiä nämä tilanteet, plus se, että mistä asiasta sä näet se. Tämä näyttää tämä puhelin tämmöiseltä lätyltä tässä pöydältä yläpuolelta, tämä näyttää puhelimelta ja jostain muualta. Miten tuomarit on, okei, siellä on kaksi silmäparia, jotka katsoo ja näkee sen nopein tilanteen. Sä et voi mitään kakkosia katsoa miltään videolta. Sä näet sen helvetin, sä näet just tämän tilanteesta. Toinen tuomari saattaa olla silleen, että te kaksi jätkää olette tappelemassa siinä takana. Toinen tuomari huutaa sitten, lopettakaa! Toinen tuomari on tuolla, kiekko on tuolla. Mä joudun kattoon teitä. Linjuri kattoo, että meneekö kiekko, tuleeko paitsi jotain pitkä. Toinen linjuri kattoo jotain muuta. Silloin joku toinen pari. Se tapahtuu siellä kentällä koko ajan. Sulla on semmoinen hetki siinä, että tulee näin, sä katsot, aah, nyt tuo hoitaa, tuo tuomari hoitaa tota hommaa, mä tsekkaan tohon. Tulee semmoinen, että maila heilattaa näin ylös, niin kävi sillä Raumalla. Ja sen jälkeen kaveri sattuu sulle luistelemaan pikkusen nyt kyykistämään taaksepäin. Ja sitten se vaan niin kuin menee siinä, sä oot polttanut jäähyn näin. Ja sitten sä oot sitä mieltä siinä, että ei helvetti, nyt meni niin kuin, nyt saattoi tulla huono jäähy annettua, mutta nyt tämä jäähy annetaan. Mun mielestä tässä pitäisi tehdä se, mitä teki tämä meidän NHL-pakki. Coloradon pakki teki tuolla NRissä, että hän liukastui, että perussa jäähy kävi sanomassa vastustajalle siinä, niin siinä voisi, niin kuin, mä en tiedä, voiko tämmöistä Suomessa edes tehdä, mutta se oli äärimmäinen asia siinä. Jos mä vien nopeasti yhteen, niin käytännössä meidän virallinen kanta on se, että me halutaan liigaa lapsituomarit, koska ne voi kehittyä kahdessa kuukaudessa. Tuosta 10-vuotiaasta lähdetään tuomaan eteenpäin niitä. No. Tuomari uralle pojalle vaan. Mutta jos mennään tuohon jäähyjen perumiseen, niin Jerry Turkulainen teki tuolla Lappeenrannassa tämän tilanteen. Tuomari puhalsi korkeasta maalasta jäähyn. Jerry meni sanoa tuomarille, että ei osunut naamaa. Joo. Tuomari peru jäähy. Ihan ok. Joo, kyllä. Ja Jerrylle propsit. Mutta eipä tehnyt Lukon pelaaja tätä silloin, kun Christopherille tuomittiin korkeasta maalasta jäähy. Ei todellakaan. Se jätkä oli mulkku. Niin. Siis, se on tässä, mä unohdin koko tilanteen tuossa. Joo. Toi on ihan totta. Kyllä se niinku, joo. Niin. Tämä on just se, sä pystyt käyttämään sitä hyväksi. Toinen on se Lukon vaihtotilanne siinä. Sulla on linjatuomari siinä. Tulee pitkä kiekko tälle, linjatuomari katsoo, tuossa jotain tapahtuu selkeä. Ne rupeekin vaihtamaan yhtäkkiä. Ne tietää, että ei saa vaihtaa. Marko Virtanenkin penkin takana tälle. Noin nyökkää tälle, jätkät vaiholle äkkiä. Sitten se linjatuomari katsoo, että kenäs meillä oli kentällä 4-7-2-9-3-6-2-2-14. Sitten se sinä tulee siihen. No niin, ja sitten kentälle ja 4936. Ei vittu, eihän mä muistakaan niitä numeroita. Itelle on käynyt sillä tavalla, että ei muistakaan niitä numeroita enää. Ja sitten sen jälkeen tulee se hetki siihen, että se päätuomari tulee siihen avuksi, kun sä siinä tälleen osoittelet. Sehän oli semmoinen bingoloton perjantai-potti siinä, kun se näin osoitteli siihen. No, sitten ne tuli siihen, että no otetaan tuo, no niin kuin hetkinen tuo tuolta. Ja sen jälkeen se tuli siihen, mä en muista kukaan sellainen päätuomari, olisiko ollut Rantala justiinsa. Ja tuli siitä, että tyyliin työ 2, tänne näin, peli jatkuu tyylisesti, se homma tekemään. Silti ei kukaan tullut. No ei tullut, ja sen jälkeen tuli sitten siinä, ja sitten ne kysyi varmaan siinä hetkessä, että ketkä meidän pitää tulla tältä kentälle. Että, no sitten siinä ollaan silleen tälleen ja katsellaan toisiamme, että ei helvetti, tämä hommahan meni ihan käteen nyt. Mutta nyt tämä peli vaan pitää saada jatkumaan, ja sen takia se näyttää todella tyhmältä siinä hommassa. Ja se tulee siinä se kokemus.
siinä hommassa, että sä tiedät sitten, Sormusen Hannuhan ei tee semmoista mokkaa ollenkaan siinä. Sehän seisoo sillä tavalla ja sijoittuu noissa tilanteissa aina, että se tietää, että ketä siellä kentällä on ollut. Että se pystyy niin kuin näyttämään jo saman tien. Sehän on siellä niin kuin eilen kyllä esimerkiksi siinä vaihtoehtio edessä ja näytti, että takaisin kentälle peli jatkuu. Se on tyylikästä hoikemassa. Se tulee sillä kun 800 peliä vetää, mutta sitten kun sulla on kaksi peliä pelannut tuo viheltänyt linjatuomari siellä, joka kolmatta peliä tulee ja menee Marko Virtaselle siihen, niin käsi vapisee sen verran, että se ei uskalla ääntäkään avata. Totta. Joo, ja tämä siis sanot, mun on pakko nyt sanoa tämä, että minä arvostan tuomareita, koska se on varmasti hankalin virka, mitä jääkiekon parissa voi tehdä, on olla tuomarina tuolla jäällä. Kyllä. Rapaa tulee joka suunnasta, valmentajilta, pelaajilta, yleisöltä, jopa tämmöisiltä podcast-tietäjiltä. Mutta se yksi, mikä tässä on myös semmoinen, mikä itseä ärsyttää vietävästi, niin se, että kun se linja, minä olen käsittänyt sen tuomaritoiminnan, kun olen jonkun verran kuunnellut näitä tuomareiden juttuja, että se linja valitaan, tänään otetaan vaikka nyt estämisiä. Niin. Otetaan. Ja niitä otetaan eka erä. Niitä otetaan toka kierrä. Mutta sitten kun on kolmannen erän viimeinen kymppi, niin otetaan enää mitään. Sitten saa tehdä ihan mitä vaan. Mistä ei tule jäähy? Tai sitten tulee jostain todella köykäisestä jäähy johonkin loppuun. Esimerkiksi eilen jatkoerässä Jerry Turkulainen vedettiin kahden miehen voimin kentän hyökkäysalueella nurin. Ja ei mitään. Mm. Tuomari näyttää ylös. Kaksi miestä runnoo Jerryn nurin. Ylös. Estäminen. Minun mielestä olisi estäminen. Et niin kun, jos se linja valitaan, linjan pitäisi kestää ajassa 59-32 myöskin vielä. Loppuuko kantti tavallaan tuomareilta, että ei haluta ottaa sitä ratkaisijan viittaa ja jätetään jotain puhaltamatta selkeitäkin asioita ottelun loppuhetkin. Tai muutetaan kesken pelin sitä linjaa, että nyt ei otetakaan niitä estämistä, otetaankin vaan koukkuja. Mutta on vähän semmoinen hieno kuviokin mun mielestä urheilussa ja urheilutuomaroinnissa. Tiettäkö, vaikka niin, jos mietitään jalkapalloa. Että jos tehdään rangaistus keskialueella, tehdään rangaistusalueella, onko se pienikin kopsu pilkkualueella yhtä merkittävä, koska siitähän tulee rangaistuspotku, mikä on todennäköisyydet 70%, että se on maali, joka on siinä pelissä vielä niin tosi iso juttu. Niin. Ja se, että minkä koista virheestä sä vihellit sen poikki. Kyllä. Tässä, mitä pidemmälle mennään pelissä, kuinka paljon vihellät missäkin kohtaa. Mutta joka tapauksessa ehkä mä en tästä tuomaroinnistakaan tiedä itse tuon taivaallista, ja aika vähän jääkiekostakaan. Niin se, että mikä oli mun mielestä hieno nähdä jotenkin eilisessä pelissä. Todellisuudessa, tai mitä äsken vähän viittasit, että Jyppi on vähän niin kuin kärsinyt noista rangaistuksista. Voi olla. Mutta todellisuudessa Jypillä oli aika paljon ylivoimaa, mitkä ei onnistunut. Kun tuomarit on sitten ikinä puhuta, jos peli päättyy 5-2. Tai niin kuin se, että se on tiukassa matsissa, ne syyt etsitään sitten jostain muualta. Ja vielä yksi semmoinen pointti oli se, että yleisöhän syttyi ihan totaalisen täysin. Ja kaikki nuo kommentit vaikka siitä, että se tunne meni pelaajiin, niin totta kai sen pitää mennä. Jos sulla 4000 ihmistä huutaa ja on sun puolella tsemppaa, niin silloinhan sen pitää tulla se energiapiikki, että jumalautsi, kyllä minä teille näytän. Ja kyllä. Mutta silloin, kun ei yleisö ollut ollenkaan hallissa, niin puhuttiinko tuomareista koskaan näin paljon? Ei. Ei, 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 ei koska ei, se ei. Tulee se, että kun se tulee se, tulee se efekti siinä, että aikoinaan kun Kuupaan rynnättiin Fidel Castron ja Ernesto Che Guevaran voimin, niin oli semmoiset niin kuin esihuutajat olemassa siinä ja sitten tuli, että kansa! Ja sen jälkeen ne tuli, se laitettiin niitä ukkoja sinne, ukkoja ja akkoja ympäri sitä yleisöä tälleen ja sitten saatiin huutoa tässä aikaa. Kyllä, siellä tapahtuu, tuomareille sattuu niin kuin virheitä tuossa hommassa, mutta niin kuin sit se, mä koitan aina sitten miettiä myös se asia sillä tavalla, että pitääkö meidän olla enemmän vihainen sille tuomarille sitä jäähystä, vai pitääkö meillä olla vihainen sille saatana Severilahtiselle, joka vetää siitä, tai Pudipuustiselle, joka kolme kertaa on siinä samalla paikalla, mistä se on tehnyt 200 maalia. Niin onko se, pitäisikö meidän huutaa, että vitu Puustinen, ammu se kiekko sinne saatana maaliin, kun se on tehnyt siitä niin monta kertaa. Enemmän sillä on sillä Puustisella toistoja siinä, kun sillä tuomarilla on annettuja jäähyjä. Parempi kulma, sillä on suurempi osumatarkkuus, tai niin kuin sillä tavalla, jos me verrataan sitä kahta asiaa, niin pitääkö meidän olla sille vihainen siitä, vai pitääkö meidän olla tuomarille vihaille siitä yhdestä viheletystä jäähystä? Koska niin tämä on niin monisyinen juttu, tämä viheltäminen yleensäkin näistä hommista. Ja se, että jos saat niin kuin, paskankin tuomion pystyy vakuuttavuudella myymään tässä asiassa. Jari Levonen niin väitä, että sillä on aika helvetisti tullut huonoja pelejä puhallettua. Mutta se oli Jari Levonen. No Seppo Mäkelästä nyt ei voi puhua, se nyt oli semmoinen muinaisjäänne tuolla. Rönni Jyri, raivas tiesä, ei hirvittävän pitkää peliuraa, olisiko pelannut P-junnuihin asti. Oma tyyli, oma habitus, semmoinen, sanoi joskus pelaajat, että mene nyt siitä,
en jaksa kuunnella, oli semmoinen oma itse samalla niin kuin nykyään tuossa, kun näkee sitä. Niin myi yleisölle erittäin hyvin sinne jäähyt. Sitten sulle tulee joku nuori tuomari sinne, joka on vaikka ollut linjatuomari, niin ensimmäinen huuto kuuluu tuolta P4:sta, että sä oot linjatuomari. Ja sitten niin kun se tulee, että sä pystyt sillä vakuuttavuudella tekemään sen asian siinä. Jos esimerkiksi pitkä kiekko, missä niitä ruvetaan niitä pelaajia vaihtelemaan tuossa, jos siellä on semmoinen linjatuomari, joka on meritoitunut, niin kukaan ei sano siellä yhtään mitään siellä, sitten olisi nimet vielä selässä. Ne tiedät, että hei, tuolla on Ringpummi Reijo, legendaarinen linjuri, 150 senttiä ja 200 kyykkyä, 300 penkkiä, 400 veto. Niin Reijo Ringpum menee siihen ja ei tiedä yhtään, ketä on kentällä menossa siinä. Ja sanot, mistä käy nyt jotakin sieltä vaihtoehtoista takaisinpäin, niin saadaan peli käymään. Pelaajatkin uskoo se. Nuori kaveri menee siihen eteen, vähän pikkusen epäröi, syödään elävältä. Totta kai, joo. Joo, siis, se on niin kuin se. Kyllä. Ja sitten, mutta se linjan kanssa on semmoinen homma, että niin se, toi on siis semmoinen juttu, mitä aikaisemmin tapahtui. Nythän siitä on menty eteenpäin. Ja sitten kun se vastareaktio, mikä tästä hommasta saadaan, on se, että jos annetaan esimerkiksi jatkoajalla jäähy, niin vittu, miksi ei saa pelata jatkoajalla, on seuraava kysymys. Että se tyytymättömyyden ja tyytyväisyyden raja on niin häilyvä tässä hommassa. Ja mä väitän sitä, että jos Jupille on tehty se tarkalleen 113 maalia, niin yksikään niistä ei mennyt tuomarista, koska tuomari ei voi tehdä maalia. Että niin kuin näistä häviöistä, mitä Jupille on tullut tässä näin, niin se olisi puustinen, olisi voinut eilen kaikki ne kolme paikkaa mä lakuttaa sitä maaliin. Severi Lahtinen nousi hienosti maalille, vatka sieltä tulemaan, maalivahti otti. Severi Lahtinen on varmasti reenannut kikkaa aamullakin tuossa. Mä veikkaisin, että eilen päätuomari 21 kumpikaan ei ole viheltänyt aamulla jäähyjä yhtään missään. Mutta niin kuin se ammattituomari ja kaikki tämä tuomari, tämä on niin monisyinen juttu. Mutta annetaan aikaa, katsotaan mitä kesä tuo tullessaan. Ja mä siitä vaiheessa lähtisin sitten rakentamaan, että mihin se menee se ammattituomari homma. Mutta niin kuin nyt tässä vaan vaatii se. Vähän niin kuin tämä Jypin prosessi. Niin nyt on prosessi myös helvetisti kesken tässä ammattituomari hommassa. En mitään, miten sitä lähdetään johtamaan ja muuta. Ja mä en tiedä, mutta vähän tuntuu siltä, että ne ei tiedä vielä oikein itsekään. On siellä joku sapluna olemassa, miten sitä hommaa lähdetään viemään eteen. Mä en tiedä, mä en ole jutellut kenenkään kanssa. Mutta niin kuin se, että vaatiihan se jonkunlaisen semmoisen viikoittaiset palaverit, käydään lävitte, niin se rupeaa se yhteinen juttu löytämään, ne tiimiytyy enemmän siitä. Tämä kuulostaa tämmöistä satana markkinointijargonilta, mutta niin se vaan on, niin se on pakko tehdä se homma. Niin se varmasti on, ja olikohan Liikapyykki podcastissa vai mikä podcast, sen mahtoi ollakaan, missä oli, haastateltiin tuomaria tuossa kevät Antkorkean syyskaudella, ja tuomari avasi vähän tätä, että nyt on aikaa keskittyä, nyt on aikaa katsoa vaikka omia edellisiä pelejä, katsoa, että mitä on mennyt hyvin, mitä on mennyt huonosti. Pystytään keskittymään vähän tuleviin vastustajiin. Kyllä. Mutta olisi todella mielenkiintoinen saada, vaikka tänne podcastiin, olisi sitten Jyri Renni tai joku linja, tai korjaan kokeneempi päätuomari, kertoo siitä, että mitä tämä ammattituomarius on nyt tuonut heidän työhönsä lisää. Ja itse sanon nyt sen, en puolustele itseäni, mutta elän aika vahvasti tunteella jääkiekossa. Älä pyö anteeksi, rupeaa jossain vaiheessa maksamaan. Ja sanotaan, että esimerkiksi eilen illalla olin hieman eri mieltä asioista kuin tänä aamuna. Eli tunne vie välillä, niin ilmeisesti pelaajia kuin Jukka eilen sanoikin, että pelaajat ehkä otti tunnetta yleisöltä, mutta kyllä se vie minuakin. Ja olisi se nyt pirun tylsää olla jääkiekko-fani ja istua tuolla hiljaa, olematta syttymättä yhtään mistä, oli ne Severi Lahtisen maaleja, Jerryn syöttöjä, Nikun upeita niin kuvioita tai tuomaritoimintaa. Jostainhan sieltä sitä sytytään, ja tietenkin kun 4000 ihmistä rupeaa syttymään, niin se tunne lähtee viemään siinä mukana. Niin, siis kannattaa tehdä se, mitä joskus on ihan pakollakin joutunut tekemään, niin seemaroita katsoa peliä ilman hääniä. Joo. Vitu tylsää. Niin, ihan varmasti on. Tylsää. Ihan siis todella tylsää niin katsoa sitä peliä niin kuin silleen. Siinä ei niin kuin tapahdu yhtään mitään. Sä et näe sitä yleisöä siinä. Ja silloin, kun sitä yleisöä ei varsinkaan ollut ja pelattiin ne akvaarion päässä. Mm. Niin, olihan se tympeitä. Olihan se tympeitä katsottavaa siinä, mutta niin kuin varsinkin tämä, että siis kyllä, siis mä oon sitä samaa mieltä, että niitä tuomareita, niitä ehdottomasti kannattaa niin kuin kritisoida, tai kannattaa tietenkin kritisoida, koska se on yksi sellainen vakioaihe tässä jääkiekossa. Ilman sitä niin ei synny mitään keskustelua, mutta mä niin kuin olen sitä mieltä myös tässä asiassa, että niin kuin se, kun tämä tuomarihomma lähti, mä tiedän, varmasti väittäisin, että sillä on monelle muullekin tarjottu sitä ammattituomarisopimusta, mutta 4 peliä viikossa yhtenä päivänä, sä lähdet puolen päivän jälkeen kotoa, tuut yöllä kotia, tai 3 peliä viikossa, 8 kuukautta sarjaa, niin on se pikkusen mun mielestä
se elämässä pitää olla vähän muutakin. Ja väitän, että siellä on moni sanonut, että ei. Että mä tiedän, että Sormus Hannu on postilla töissä, pääsee postilta lähtemään ihan hyvin niihin hommiin. Että sulla pitää olla se jotain muuta juttua siinä ympärillä, mikä niin kuin vie ne ajatukset pois. Jos sä perkele seuraat niitä peliä siinä, katselet niitä sun omaa sijoittumista siellä pelissä ja katsot, mitä sitä semmoilta on kuvattu, niin sä aloitat sitä aamulla tuijottamaan siinä, niin se on kyllä semmoinen kupla sitten, että siinähän tulee hulluksi jo. Kyllä. Oikeasti siinä on ensimmäistä on teholla jo syyskaudella joululta. Ja nyt tähän loppuun mä säästin tämän herkun, eli tämä ideahan tästä, kun minä motkotin tästä Heikille, lähti siitä, että tämä palaute, joka meille tuli tähän Twitteriin, tai minulle, niin en halua teitä edelleenkaan sotkea tähän ollenkaan, niin oli minun mielestä sen tyylinen, että tuomari-instituutio on sellainen, että sitä ei sovi arvostella. Tiedän tämän palautteenantajan taustan, hän on menestyksekäs tuomari, ei jääkiekossa, mutta kuitenkin. Ja tästä aiheesta hänen kanssaan keskusteltu aiemminkin, ja hänen ulosannistaan on pääteltävissä, että tuomari-instituutio on tuomari-instituutio, tuomarit tekee virheitä ja niitä ei saa arvostella. Ja minun mielestä silloin mennään kyllä päin mäntyä. Arvostellaanhan minuakin, jos minä teen töissä huonoja suorituksia, niin minulle tulee välittömästi arvostelua. Samoin sulle. Ja samoin sulle. Mua ei arvostella. Niin, mutta niin monet ihmiset niin on fanaattisia jossain tietyssä asiassa. Jos luetaan esimerkiksi, luettu sana on mun mielestä kaikista paskamaisin homma, niin kuin esiin, ja Twitteriin kirjoitettu sana. Mä tiesin se, että mä lähinnä niin kuin hörähtelin siinä, kun mä katsoin, että no niin, Rikulla on vähän tunnetta pinnassa siellä. Sitten sinne tulee se Twitteri ja sitten sinne tulee lukijoita 1000 kappaletta. Jokaisella on oma mielipide siitä. Ja sitten joku ajattelee, että ei hemmetti, nyt tämä haukkuu tuomaria, sitten saattaa olla ne omat jutut siinä mukana. On vaikka itse tuomari tai jotain muuta vastaavaa. Niin se ajatusmalli siitä, että nyt tätä meidän juttua arvostellaan siinä. Mun mielestä niin kun tuomareita saa arvostella, minuakin on arvosteltu tuolla kentällä ja on saatana lihapiirakkaa hakattu tuohon auton etuikkunankin erässä länsirannikolla olevassa ruotsinkielisessä kaupungissa. Ja on ollut kaikkea niin kun mahdollista, mutta niin kun sit se, että se... Tää on... Niin, me ollaan kaikki vaan ihmisiä. Ja mun mielestä se tapaa nimenomaan tuo Twitteriin kirjoittamista. Mä oon mennyt yhden parisuhteen tuhota sen takia, että kun on hymiöitä ja mä en osaa lukea niitä. Niin sitten on se, että kun oli hymynaama väärinpäin, tai siis niin kuin oli hymynaama, mutta se oli käännetty ylös alasin. Niin mä ajattelin, että mulla vittuillaan. Ja mä ajattelin, että tää on tässä tää tuo. Vaikka niin todellisuudessa just. Se on ollut ihan vaan naama, joka hymyilee ja se on ollut vaan hauska juttu. Ja sen takia, tiedätkö, luotu ymmärtäminen, kun kirjoitat twiittiin, että haistakaa kaikki vittu. Ja se on tosi hauska juttu, koska sehän on semmoinen vaan... Niin, se on vaan toteutuslause. Niin kuin mitä se tuossa oli, niin onko Mr. Beanissä, missä se rupeaa sitten sentteriä näyttämään, kun muistatteko sen loppukohtauksen? Joo, kyllä. Niin tietyllä tavalla mä luulen, että se kallistuu tosi monen suuntaan. Ja en usko, että selkeän päässä ajatellaan, että ei saa instituutiota arvostella, vaan lähinnä mä luulen, että mikä siellä voi olla ehkä... No, en... Kaikki pelaa tunteilla. Joo. Mä oon vaan sitä mieltä, että niin kuin noissa tuomarihommissa, niin siellä tuomarillakin on tunteet siellä kentällä. No mä oon nyt ollut joskus jossain Mestis-pelissä ollut, jossa silloin täys Vaasan jäähalli on ollut. Siellä oli huutamista, siellä oli Juhani Tamminen. Siellä, ja sitten jos silloin mulla meni paitsi jo sitä lävitse, niin kyllä siellä saatana huuettiin kaikki mahdollinen. Tamminen huuti sieltä, että hei kuule kekäläinen, siinä vaiheessa kun sä teit pissistä puroja, niin mä pelasin jo VHL. Siitä laidan yli, ja tää on ihan tosi juttu. Siis kyllä siellä tulee silleen, mutta sitten vaan pitää niinku seuraavaan hommaan mennä siihen, että ei se auta se semmoinen. Kyllä se ajatus tulee siitä, että nyt mä vihelsin, että ei helvetti, nyt tuli... Väärä jäähy tuohon kaverille, nyt on poltettu tuohon noin. Pitäisikö tämä hyvittää tämä seuraava? Ei todellakaan hyvittää, vaan jatketaan samalla linjalla. Ja joskus tulee vaan semmoinen tilanne, että katsot näin kelloa, 5 minuuttia mennyt, jäähyaitiossa ei ole enää tilaa, ja ne kaikki hakkaa tuohon pleksiin aina kun meet ohite. Vaihtoaitio eestä ei kannata edes luistella enää toiselta puolelta, jos ei ihan pakkoa, koska siinä tulee vittuilua. Ja sitten sä vaan niinku ajattelet siinä, että kumpa täältä pääsis nyt pois. Niin sitten sä vedät sen loppuun siinä ja sitä huutoa tulee ja sä meet tuosta kävelet. Esimerkiksi täällä Jyväskylässä on hyvä kävellä tuomareiden tuossa, kun ne pelaajat on siinä vastassa ja ne huutaa siinä. Ja kun tuossa on kommentoi, valmentajat tulee tuohon käytävälle kommentoimaan, kun sä kömmit tuonne tuomarikoppiin. Niin sä kävelet sen käytävän lävitse siinä ja hönkäset tälleen siinä, että nyt se on kaikki ohite. Ja sen jälkeen vielä
joku on saattanut tulla tuomarikoppien taakse, siinä missä mennään ulos siitä, niin siihen tulla venaamaan ja kertomaan sitä pelistä oman näkemyksensä. Niin silloin sitä ajattelee siitä, että tämä se on mahtavaa hommaa. Joo, mutta peliäkään mä en vaihtaisi pois sen takia justiinsa, että se on hyvin autenttinen tunne siinä, kun sitten kun oikeasti on ollut semmoinen, että mä teetty niin kuin siinä ukkoon jäähylle. Ja muista yhdenkin pelin täällä Jyväskylässä, niin se vastustaja, kotijoukkojen valmentajan kanssa menin tuonne patsin tiskille istumaan pelin jälkeen ja totesin, että otin jallu. Ja kylmän kalja ja otin sen jallon, tempasin tohon ja otin sen kylmän kalja ja otin sen suuhulle. Ja siinä oli joku 200 minuuttia jäähyä. Se oli joku maailmasta joku ASM-peli, missä niin kuin sattui ja tapahtui oikein kunnolla. Tämä on tietenkin kalpa. Niin valmentaja tuli siinä ja tuli sitten siihen vieremään. Sitten tuli tiskin päähän, että voi vittu, että nyt aletaan tässä tyhjä baari, kello oli 4 päivällä. Se oli alkanut puolilta päivisen ASM-peli. Sitten se siinä, että kuule Heikki, että otatko sä kaljomasta? Joo, voin ottaa tuossa. Tänään läikky aika helvetisti ylite. Pelaajien kanssakin oltiin sitä mieltä, että nyt meni saatana kaikilla ihan perselleen. Teillä ei varmasti ollut hyvä päivä. Tai itse asiassa teillä oli tänään paras päivä kaikista. Meillä ei kukaan pelaaja loukkaantunut eikä vastustajilla. Tämä oli vitu hyvä peli. Oikeesti. Ja me opittiin tästä tänään. Ja mä sanoin, että peli päättyi, että ei jaksa enää jauhaa siitä. Että varmaan tänään me kaikki tietää, mitä tänään tapahtui. Ja saatiin peli klaarattua. Hyvä juttu. Ja siinä lyötiin sitten. Odotettiin toiset jallut ja sitten no, siinä juotiin muutamat kaljet ja se oli siinä. Tuossa oli semmoinen... Lähettiin Londoniin, Londonia ei silloin ollut vielä olemassa, mutta ei laitettu karaokea sinne. Ajattelitte, kun tuossa oli autenttinen käänne sinne vielä, tavallaan vähän rauhoittui ja sitten me sinne kasvuolisesti lyötiin toisemme turpaa ja tänäkään päivänä ei ole sanottu. Painittiin siinä matsin lastialla ja kumpikaan käynyt matsin selvästi, kun on ikuinen porttikielto. Mutta ruvetaanko paketoimaan? No ruvetaan paketoimaan. Sen verran sanon tähän loppuun vielä, että minä kehitin itseäni tässä toiminnassa, siirsin Twitter-oikeudet Heikille, lopetin kaikki omat sosiaalisen median tilit. Ja palasit sinne. Ja nyt jos tämä jatkuu, tämä tämmöinen minun epäurheilijamainen käytös, niin minä sitten lopetan myöskin puhelimen käytön pelipäivinä kokonaan. Ei kun mun mielestä pitää olla tunnetta pelissä siinä. Ja jos me saadaan keskustelua aikaa siinä, se että miten kukin aina tulkitsee sen, niin varmaan tässäkin jaksossa tullut ja edeltävässä jaksossa ja edeltävissäkin jaksossa tiedät, että sieltä on tullut keskustelua, kun täällä on sanottu mielipiteitä. Se, että jos ollaan joku mielipide jostain asiasta, niin mun mielestä on paljon parempi. Hyvä, että se sanoo ulos. Jos vielä pystyy vielä perustelemaan, niin se on vielä tärkeämpi se asia siinä. Tässä on nyt yritetty vähän niin kuin perustella kaikkia juttuja. Mä koitin perustella teille tätä tuomarin toimintaa ja omaa näkemystäni tästä Jypin tilanteesta. Tämä joo. Meni yllättävän hyvin. Mä pelkäsin aika paljon pahaa. Mä sanotan, että nyt ruvetaan vittuilemaan oikein kunnolla tässä. Mulla oli muutama semmoinen ässä jo hihassa, mä olin vähän ärsyttänyt sua, mutta tässä ruvettiin satana taputtelemaan lyömään yläfemme ja taputtelemaan selkeä. Kiitos ja anteeksi teille ja ennen kaikkea kaikille katsojille. Lyödään homma pakettiin. Tästä jatketaan jaksolla 10 tuossa parin viikon päästä. Voi kerkeäkö vielä perustelemaan Lions Clubin jäsenyksi jonkun? No jos mä, yhdellä lauseella pystyt petämään. Onko noita Petäjäveden vanha kirkon paitoja, niin XXL-iä? On varmasti. Kyllä sulle varmasti löytyy. Suosittelen. On mukava päällä ja tiettikö niin kuin viimeisen päälle hienolla pinkki. Fruit of the Loom vai Gildan? Tommi, anna kädet. No niin, kiitoksia kaikille. Jatketaan tästä noin 2 viikon kuluttua. Heippa. Olisiko se siinä?